Oot sä esimerkiksi tanssia ja sä nostelet sun jalkaas paljon ja sit se sun lonkanseutu naksuu koko ajan. Jos sun lonkanseutu naksuu ja kipeytyy useasti, niin se voi johtua siitä, että sä oot yliliikkuva, eli sulla ei ole tarpeeksi vahvuutta siinä kokonaisessa liikeradassa, mitä sä teet, sekä sun lonkanseudun ympäröivät lihakset ei ole tarpeeksi vahvat ja ne tarvii vahvuutta, että ne tukee sitä liikettä. Nyt mä näytän teille, miten te voitte vahvistaa niitä lonkanseudun ympäröiviä lihaksia. Sä laitat kuminauhan tohon kohtaan ja sit sä tunnet, kun sun pakarat aktivoituu. Sit sä lähdet puskeen vähitellen sun lantioa ylös kohti kattoa. Teet näitä pari sarjaa. Mut sit teet melkein samaa liikettä, mut laitat tonne väliin pari tyynyä. Sit lähdet nostaa lantioa samalla tavalla. Tää aktivoi hyvin noita lähentäjiä, niin sit sä saat nekin mukaan tähän liikkeeseen. Kolmas liike on tällainen, että sä lähdet vahvistaa sun lonkankoukistajia, eli lähdet vaan nostaa jalkaas ilmaa. Ja